Ootko muuten koskaan miettinyt, että koiran ruokkiminen pelkällä kuivamuonalla päivittäin on vähän sama kuin me syötäisiin pikaruokaa ja eineksiä joka päivä? Helppoa kyllä, mutta pitkässä juoksussa ei välttämättä kovin terveellistä. Tämä on tosi huolestuttavaa, että niin kuin nykypäivänä koiria ruokitaan tuollaisella todella pitkälle prosessoidulla ruoalla, eikä nähdä, että se on ongelma, vaikka se on oikeasti tosi iso juurisyy moneen koiran hyvinvoinnin ja jopa käyttäytymisen ongelmaan. Käy kuuntele koko jakso Spotifyssa ja kerro kommenteissa, kuivamuonaa, raakaa vai jotain muuta. Meidän koira syö pääasiallisesti raakaruokaa ja mä haen sen kennenrehun pakasteautosta, joka käy tossa ihan vieressä parin viikon välein, vaikka me asutaankin taajaman ulkopuolella. Meillä raakaruokaan siirtyminen kävi helposti ja koira on nykyään paljon energisempi ja elinvoimaisempi kuin aiemmin. Eikä pentua ja herkästä vatsasta ole enää kuin muisto jäljellä. Jos et ole vielä kokeillut raakaruokintaa, suosittelen kovasti.